Welcome to the prime time, bitches! Kyllä, tänään puhutaan, kuten oli luvattu, Fredin painajaisista, eli vielä yksi painajainen ennen joulua. Eli toivottavasti olette katsonut mun ja Apas sinne jaksot, mistä me käydään ne leffat läpitte, ja nyt olette valmiita sitten vastaanottamaan tämän TV-sarjan, niin sanotun arvostelun sitten siinä. Tänään vähän vertaillaan, että miten tämä televisiosarja vertautuu sitten näihin kyseisiin elokuviin sitten. Eli tosiaan, niille jotka eivät tiedä, niin Freddy Krueger oli niin suosittu kauhuhahmo sitten siinä 80-luvun lopussa, just niin kuin tuon Dream Warriors, eli 3. elokuvan jälkeen ja sitten Renny Harlinin 4. elokuvan välissä. Eli annettiin vihreätä valoa sitten tämmöiselle televisiotuotannolle sitten, eli halvalla tehty televisiosarja, jossa Freddy Krueger on vähän tämmönen Crypt Keeperin omainen tämmönen kauhuhosti, eli tää on tämmönen antologiamainen, episodimainen tarinankerronta, missä erilaisia painajaisia sitten näkyy sitten erilaisille ihmisille eri tilanteissa ja näin. Mun mielestä aika hyvä idea, jos ihan suoraan sanottaa. Eli justiin Freddy Krueger ja sen huumorit ja tämmönen sanailu, niin nämä sopii mun mielestä tosi hyvin tämmöiseen konseptiin, tämmöiseen Tales from the Crypt-tyyliseen niin kuin sarjatuotantoon sitten aika hyvin, mutta onnistuko tämä sitten niin hyvin? En sitä tiedä. Nyt lähdetään sitä katsomaan. Eli tuottajana hääri sitten Robert Shaye, eli Bob Shaye tuolta New Line Cinemalta. Mä en oikein usko, että se kauhean vahvasti tässä on ollut mukana tässä sarjatuotannossa. Mä veikkaan, että se on ollut aika lailla, tiedätkö, tämmöistä niin kuin vasemmalla kädellä tehtyä tuotantoa, että tehdään nyt kun on rauta kuumaa. Tätä valmistettiin vuosina 88 ja 89 sitten 2 tuotantokautta ja tänään siis puhutaan vain näissä Suomessa julkaistuista jaksoista, eli Suomessa julkaistiin näitä 8 kasettia näitä Fredin painajaisia. Jokaisella on 2 jaksoa, eli 16 jaksoa yhteensä, mutta yhteensähän tätä sarjaa tuotettiin 44 jaksoa. Eli tässä, mitä Suomessa julkaistiin, ei edes ole koko season 1 sitten kyllä saatavilla tai nähtävillä sitten Suomessa. Ja huomioikaa se, että tässä mulla kyseessä on nämä Showtimein vuokrakasetit, nämä isokoppaset sinikantiset kasetit sitten, eli ne löytyy myös sitten näinä tämmöisenä pieninä myyntikasetteina ja niitä mulla ei ole, mutta se olisi kyllä siisti tuohon hyllyyn. Nimittäin ne myyntikasetit muodostaa semmoitteen Fredin kuvan, ne kyljet sitten, jos sulla on täyskokoelma, niin voisi sanoa, että se on siistimpi kuin tämä vuokrakasettikokoelma, mutta näin niin kuin nyrkkisääntönä voisi sanoa, että ei nämä mitään kauhean yleisiä nämä Fredin painajaiset ole, varsinkin jos on tämmöinen koko sarja myynnissä, että se saattaa äkkiä olla niin kuin lähemmäs 100 € tai jopa sen taakse sitten mennä se hintapyynti sitten. Ei ole DVDlle Suomessa julkaistu, mutta kyllä tiedän, että on maailmalla julkaistu DVDllä ja Blu-raykin saattaa löytyä. Oliko se Saksassa julkaistu se Blu-ray sitten näin ulkomuistista, mutta tietäkää se, että niitä meikäläisellä ei ole. Joo. Ja myös Robert De Niro, ei Robert De Niro, vaan Robert Englund sitten, joka oli tämä Crypt Keeper niin sanotusti tässä ohjelmassa, niin se on myös semmoisessa ominaisuudessa tässä sarjassa, kun joku advisor, niin kuin neuvonantaja. Mä en tiedä, nämä on varmaan tittelit keksitty päästä, että voidaan niin kuin antaa enemmän rahaa tai jotain. Mä veikkaan, että Robert Englund on ehdottomasti ollut tämän sarjan niin kuin se yksin se kallein niin kuin yksittäinen asia, mihin tässä on rahaa käytetty, kyllä. Jep, tämä yleisilma on tosi halpa. Silmiin pistävää on se, että näähän on kuvattu sellainen videolla, tiedätkö, vähän niin kuin sellainen pulmuset kameralla. Just sen aikainen, tiedätkö, TV-tekniikka, että näyttää niin kuin tosi kököltä, että eikö ne olisi voinut nyt filmille kuvata edes, kun nyt kuitenkin on vähän tämmöinen isompi franchise kyseessä. Ja semmoinenkin ajatus sitten mulla tuli tässä, kun mä kattelin näitä jaksoja, että olisiko tämä alun perin suunniteltu sillä lailla, että nämä olisi ollut 0,5 tunnin slottiin nämä jaksot. Nimittäin nämä jaksot on 44 minuuttisia, eli toisin sanoen tunnin slottiin sitten mainoksine, mutta monet näistä jaksoista on sillä lailla, että siinä on ensin
yhtä äijää tai naista seurataan ja sitten kun sille käy jotain, niin sitten se tarina lähtee niinku puolesta välistä seuraan sitä jotain ihan toista tyyppiä, että nämä on vähän tällainen hajanaisia ja siitä tuli mulle mieleen, että olisiko se ollut sillä, että ne on niinku kirjoittanut just joku 20 jaksoa ja sitten ei saa, että me muutetaan tää nyt sillä niinku, tunnin mittaisiksi jaksoiksi. Tai sitten ne oli vaan sillä, että ne on halunnut pitää tämmöisen episodimaisen rakenteen jopa niinku näiden sarjojen tai jaksojen sisällä sitten, että ei ole niinku periaatteessa niinku kirjoittajalle paukut kantanut semmoiseen niin sanotusin vahvaan tarinan kerrontaan. Voi pojat, ei todellakaan. Tässä on muutamia jaksoja kyllä, missä se tarina on semmoinen yhtenäinen solidi jakso, mutta niitä ei kamalan monta ole. Mutta jos oot katsonut Videospace-kanavan tää Miami Vice-jaksot ja mitä muita sarjoja mä oon tehnyt, V-juttuja ja näin, niin tiedät, että nyt käydään sitten jakso kerrallaan läpi sitten vähän, että mitä niissä tapahtuu ja pieni arvostelu sitten, että oliko se hyvä jakso vai ei. Jep, joo. Elikkä ihan ensimmäinen jakso, joka esitettiin sitten USAssa lokakuun 8. päivä vuonna 1988, about niillä huitteilla, kun toi Rennyn elokuva oli ainakin lähellä tulossa elokuvateatteria, niin se vielä pitää sanoa, että Suomessa ei taida olla Fredin painajaisia esitetty telkkarissa. Jos on, niin sano mulle, koska niitä on. Mutta ei ainakaan silloin tuoreeltaan. Eli silloin, kun halusit katsella Fredin painajaisia silloin ihan tuoreeltaan, niin silloin oli tyytyminen näihin kasetteihin sitten jo. Mutta any case, niin kuin sanottu, ensimmäinen jakso, No More Mr. Nice Guy. Ja se on tässä tämmöisessä kasetilla kuin Kaiken pahan alku sitten. Se on ohjannut peräti itse herra Tobe Hooper, eli Texas Chainsaw Massacrein ohjaaja sitten. Ja tässä on sitten sillä lailla, että tämä on niinku syntytarina vähän niin kuin Freddy Krueger. Eli se alkaa oikeussalidraamalla ja siellä Freddy Krueger vittuilee kaikille. Se on saatu kiinni. Mutta sitten yhden teknisen virheen takia, sitten, mitä poliisit tekee, niin se päästetään vapaalle. Ja sitten nämä kyläläiset, sitten Springwoodilaiset päättää sitten ottaa oikeuden omaan käsiinsä ja pistää kuule Fredin palamaan siinä sitten. Ja tässä on keskiössä tämmöinen poliisi, joka on ollut se tutkinnassa mukana ja muistaakseni se oli se, joka oli tehnyt sen moka. Ja se on semmoinen mies, joka haluaa puolustaa lakia, henkeä ja veren. Mutta sitten kun se tajuaa, että Freddy Krueger on hänen kaksoistyttäreensä perässä, niin siitä se kääntää kelkkaansa ja lähtee mukaan tähän lynkkausporukkaan sitten kyllä. Tässä oli sillä lailla, että Robert Englund, mun mielestä se on tässä niin kuin ehkä eniten kuin missään muissa jaksoissa. Lähinnä Robert Englundin rooli näissä jaksoissa on se, että se on aina välissä niin kuin heittää jonkun kommentin siellä jossain tyrmässään tällä. Ja ne on selvästi ihan irrallisia ja niin kuin varmaan 1 tai 2 päivässä kuvattu sitten nämä Fredin osuudet. Mutta tässä toi Freddy ainakin näkyy, että se juoksentelee siellä kadulla. Mutta mä en ole ihan varma, että oliko se Robert Englund, mikä siinä näkyy sellainen nopeasti. Että se saattoi olla joku stunttinäyttelijäkin kyllä. Joo, tässä loppu huipentui tämmöiseen niin kuin hammaslääkärikohtaukseen ja näin. Se oli vähän tylsä, mutta muuten ihan mielenkiintoinen tämmöinen avajaisjakso siihen sitten. Ja tää taisi olla ihan semmoista niin kuin kiinteitä jaksoa tää koko No More Mr. Nice Guy. Samalla kasetilla löytyy sitten toinen jakso, Killer Instinct, jonka on ohjannut Stephen King-ekspertti Mick Garris. Ja tässä hän näytteli peräti Lori Petty. Tässä tulee toinenkin kuuluisa näyttelijä sitten nuoruusvuosillaan on näissä, mutta Lori Petty näytteli tämmöistä pikajuoksijatyttöä sitten, jonka äiti on kuollut, kun se synnytti sen ja se oli kans pikajuoksija se äiti. Ja sitten se näkee semmoista painajaista siinä, että äiti on tai että äiti on pettynyt häneen siihen, mutta sitten se saa opettajalta sitten ihme kristallin sitten, joka oli kuulemma sen äiteillä sitten silloin aikanaan. Ja no tämä kristalli sitten tuntuu olevan tämmöinen vähän niin kuin, että se antaa myös niin kuin voimat, että se saa tapahtuun asioita. Ensinnäkin yksi kokki, perversi Keittolan mies, se on niin kuin heittää jotain rasvasta juttua koko ajan siinä, kun antaa ruokaan. No sen sormet menee sen silppuriin kyllä ja verta roiskua ja sitten näin.
mulkkuopettaja tukehtuu puuvillaan, kun se pitää sitä oppituntiaan tällä ja näin. Mutta sitten tämä vähän saa yllättävän käänteen. Tässä tulee ensimmäinen esimerkki tästä niin kuin sarjan tämmöistä kaksijakoisuudesta, jaksojen kaksijakoisuudesta. Eli tämmöinen kilpaileva juoksija sitten pöllii tämän kristallin, koska se huomaa, että se antaa myös helvetin nopeat vauhdit tuossa kilparadalla. Ja sitten se niin Lori Pettyn pää lentää, kun se leikkautuu irti semmoiseen, mikä maalilinja, mikä ne on, se on naru. Se oli hassusti tehty, kun se pää lensi siitä sitten irti ja näin. Ja sitten se Lori Petty alkaa kummitteleen tälle kilpailevalle juoksijalle. Tämä oli mun mielestä parempi jakso kuin toi edellinen, mutta ei tämä nyt mikään kauhean hyvä ollut. Mutta tässä on sopiva määrä tämmöistä mustaa huumoria, niin kuin yleensä Fredissä varmaan voi olettaa. Mutta siis hädin tuskin toi Freddy oli mikään osaanottaja kyllä tässä kyllä joo. Sitten tässä oli semmoinen kohta, kun karate-asunen tyyppi, niin se löi vastustajaltaan sydämen irti tällä. Ja itse asiassa Bob Shea nähdään pienessä kameroolissa, se oli jo pappihautajaisissa siinä sitten. Että oli se sentään tullut yhtenä päivänä ainakin tuottajan ominaisuudessa käymään tuo kuvauspaikalla sitten kyllä. Joo, ei nyt kauhean Freddy-mäinen jakso, mutta ihan ok oli tässä. Se on hyvä mainita tässä sitten, että näissä kaikissa, paitsi yhdessä, lukee täällä takakannessa tuolla alhaalla, että lyhentämätön versio sitten, että mitä se ikinä mahtaa tarkoittaakin. Mutta se varmaan ehkä viittaa siihen, että siis näähän oli kaikki nämä Nightmare on Elm Street-elokuvat, oli pahasti leikattu Suomessa sitten, lukuun ottamatta ensimmäistä ja toista, mutta videolain jälkeen kyllä, että sinänsä nämä TV-sarjan jaksot on yllättävänkin verisiä paikoja ja yllättävää, että sitten ne on videosensuurista päässyt läpi sitten. Että nämä on just ollut hyvin kuvitella, että nämä on just näitä, tiedätkö, mustalla listat ja Freddy Krueger, kaikki verinen leikataan pois ja näin häiritsevä leikataan pois, mutta kyllä näissä on vähän sellaista splatteria, paitsi siinä yhdessä sitten mä sanon, missä se sitten tulee. Sitten seuraava kasetti tässä on Fredin painajaiset. Tohtori Freddy on sitten tämä vuorossaan. Nauha numero 2. Ja tässä on sitten 3. jakso sitten It's a Miserable Life, jonka on ohjannut Tom McLaughlin-niminen ohjaaja. Jos en nyt väärin muista, niin se oli ohjannut ton Friday the 13th Part 6 ja sitten se One Dark Night, eli Zombies yön paholaiset elokuvaa sitten. Niin. Tässä on semmoinen äijä, joka on töissä semmoisessa, mikäs se oli, joku Beefy Boy nimisessä burgerimestassa ja se näkee painajaiset, se ei pääse ikinä pois sieltä, se aina joutuu työskentelemään vaan Beefy Boyssa ja sitten semmoinen niin kuin joku ihme prätkäjätkä vainoo sitä siinä unessa, mutta sitten käykin niin, että se on oikeasti siinä se prätkäjätkä ja se selittää tyttöystävältä, että mä en pääse ikinä pois enää, eikä se pääsekään, nimittäin se prätkäjätkä onkin oikein elämän hahmo ja se ampuu sitten tämän kyseisen pojan sitten joo ja sitten sitä tyttöystävääkin ammutaan. Ja sitten tämä tarina siirtyy seuraamaan tätä tyttöystävää, joka on sairaalassa ja näkee siellä painajaisia ja Robert Englund on tässä vaan parissa välikommentissa ja tällä ja siinä oli jotain ihan hyviä juttuja siellä sairaalassa sitten, kun huulet neulettiin tältä muijalta kiinni ja sitten irtokäsikin oli siellä pöydässä tällä. Ihan selvästi tämmöistä vähän niin kuin tästä splatter-meininkiä siinä sitten päässyt Suomeen killeille nähtäväksi. Ei todellakaan mikään kauhean hyvä jakso kyllä. Ja tässä mielestäni vähän häiritsevää tämä näiden jaksojen rakenne on se, että näissä on niin paljon näitä unia ja se niin uskottelee, että okei, tämä on nyt totta. Niin, on vaikea niin kuin välillä seurata, että okei, onko tämä nyt unta, onko tämä nyt totta. Ja se on ihan epäilemättä tehty kyllä niin kuin sillä lailla tahalteen, että katsoja vähän varpaillaan siinä, mutta semmoinen tarinankerronta ei niin kuin, se ei jaksa kiinnostaa kauhean pitkään. Että yhtäkkiä se alkaa menee vaan ohi sulta, että okei, whatever, taas unta. Mutta 4. jakso sitten heti perään alkaa, se oli muuten sillä nämä videot tehty, että siinä tulee alkutekstit, Welcome to Springwood, Jine, ja sitten kun se eka jakso nauholta loppuu, niin siinä ei ole lopputekstejä, vaan se jatkuu sitten seuraavasta jaksosta heti perään sitten, että tulee vaan niitä alkutekstejä siinä sitten, mutta sen kyllä huomaa, että kun jakso vaihtuu. Mutta 4. jakso tosiaan Freddy's Tricks and Treats on sitten vuorossa, eli Halloweenissa ollaan, ja
Niin, tän on ohjannut Ken Wiederhorn ja sehän on ohjannut ton Shockwaves-nimisen kauhufilmin ja sitten myöskin Return of the Living Dead 2 taisi olla, jos en nyt väärin muista. Mutta on sitten opiskelija-asunto ja Halloween on meneillä ja sitten tämmöinen Marsha-niminen tyttö opiskelee tentteihin ja se ei mihinkään bileisiin meinaa lähteä, vaikka poikaystävä sen niin haluaa mukaan bileisiin. Mutta Marsha onkin niin kova likka, että se menee ruumishuoneelle sitten tekee jotain koulutyötä ja siellä ruumistella ja yhtäkkiä sitten se painaja sitten alkaa ja ruumiin naamaan ilmestyy tekstiä, Fredin kirjoittamaa tekstiä. Ja siinä on isoäiti, joka valittaa silleen, että sä pysyt kotona ja tällainen. Nämä on just näitä tylsiä painajaisia, tämmöisiä teinipainajaisia, who cares, niin kuin tämmöisistä joo. Ja sitten tämä Mäntti poikaystävä yrittää koko ajan pelotella sitä, mitä erilaisin tavoin, vitun rasittava äijä. Se tuli niinku hulluksi, tämä Marsha, ja luultiin, että se kuolee, mutta sitten se käykin ilmi, että se ei olekaan mikään opiskelija siellä yliopistolla, vaan se on niinku tutkittava henkilö siellä. Että se on, että 2 äijää tekee unikokeita sillä ja sinne miettii, että miten me päästään tähän uneen tällä ja miten me saadaan nämä parannettua nämä unet. Ja sitten ne tutkii sitä ja yhtäkkiä tämä Freddy sitten alkaa vainoa näitä 2 äijääkin, sit, kun ne pääsee siihen uneen mukaan. Tavallaan ihan mielenkiintoinen konsepti, mutta armottavasti liian pienellä budjetilla tehty, että se olisi niin kuin hyvin esitetty siinä kyllä, mutta noin. Mutta Robert Englund taisi ihan aidosti olla tässä yhdessä unessa, koska se on uhkailee tätä yhtä hahmoa veitsellä, niin se oli kyllä niin, se oli ihan hyvä niin kuin huomata, että Freddy on välillä jossain muuallakin kuin vaan niissä välijaksoissa. Sitten seuraava kasetti on tässä sitten 3. kasetti, Sokkotreffit Fredin kanssa eli 5. jakso on sitten vuorossa ja Saturday Night Special-niminen jakso. Ja tänne on jo ohjannut naisohjaaja Lisa Gottlieb ja tämä ei sano mulle mitään, että lieneekö hän tehnyt mitään muuta sitten, en tiedä. Mutta sitten tässä oli tämmönen Stanley Cup-pelaaja, joka etsii sitten videodeittien kanssa sitten uutta mursiippaa, eli semmoinen, missä en mä tiedä, oliko Suomessa tapana semmoista tehdä, mutta Jenkeissä oli ainakin sellainen, että mennään niin kuin, joku tyyppi kuvaa susta video, missä sä puhut ja esittelet, ja sitten siis koostetaan semmoinen niin kuin kooste, missä on monta eri esittelyä, ja niitä, sit sä kuulut siihen treffiklubiin, niin ne aina saat, en mä tiedä, kerran kuussa niin kun saat sieltä sitten niin kun kasetin, missä on eri esittelyjä ja näin. Mutta se tekee semmoisen ja puhuu paskaa siinä, kun se ympäri puhuu sen ja näin. Ja sitten kun se puhuu paskaa, niin sitten se pääseekin sitten treffeillä sitten varsin hehkeen muijan kanssa, jota esittää semmoinen nainen kuin Shari Shattuck. Jos ette tiedä kuka se on, en mäkään tiedä, mutta mä siis katsoin sen nimen, koska mä olin nähnyt sen helvetin kuuma muija tuossa On Deadly Groundissa, se on se Sypö-sihteerikkö on. Se on tässä näyttelee sitten, ehkä pari vuotta nuorempana siinä sitten. Ja sen sitten menee treffeille ja ne meneekin varsin kummalliseen ravintolaan, missä siellä kaikkea tapahtuu koko ajan onnettomuuksia. Niin kuin yksi tarjoilija lävistyy, sanottiin se, mitä ne on näitä vartaat, grillivartaaseen ja tällä. Se näkee aina välillä painajaisia. Se saa hirveän kohtauksen tällä ja ne meni jäähalliin sitten luistelemaan ja sitten semmoinen jääaura lopulta sitten tämän ukon yli ajaa, kun se näkee painajaista. Se sitten ilmeisesti oli todellisuutta. Ja tässä menee ihan sekaisin se, että okei, ilmeisesti sitten tämä tarina lähtee seuraamaan tätä Shari Shattuckin esittämää hahmoa ja se ilmeisesti se on, onko se sitten uni itsekin vai kenen uni tämä edes on? Mutta sillä on sellainen kämppäkaveri, joka ei ole niin hehkeä. Ja sitten ne päättää yhdessä mennä sitten sen makeover-mestaan sitten, missä sitä vähän huonomman näköisestä muijasta tehdäänkin sitten semmoinen ihan vastaavan näköinen kaunotar kuin tämä Shari Shattuck. Ja sitten sen niin kuin painajasta aletaan elää. Niin kuin ei näissä ole mitään painajaisia, tiedätkö? Nämä on tämmöisiä noloja unia, mitä tässä on. Joo. Mutta huonosti siinä käy sitten. Joo, helposti 5/5. Tässä oli hyviä muijia, mutta niin kuin, siis toistaiseksi mitään näistä jaksoista mä en kyllä mielellään uudestaan kyllä katsoisi, että näitähän mä katoin sitten tuttuun tapaan siinä kuntomatolla siinä sitten, niin
sellaisenaan ne meni, mutta niin kun, olisi se ollut kyllä aika tuskallista katsoa näitä, sellainen katsomalla katsoa sitten, että pistänpä illaksi jotain viihdettä pyöriin, niin ui saakeli. Alright, sitten se 6. jakso samalla kasetilla on sitten semmonen kuin Judy Miller, Come On Down. Joo, tän on ohjannut Tom DeSimone, eli nyt taas pitää vähän ulkomuistista heittää, mutta mun mielestä Tom DeSimone on kans ohjannut ton Jasonin osan Friday the 13th Part 5 sitten. Ja Tom DeSimone taisi olla se sama äijä, mikä ei, nyt mä sekoitan. Mä mietin Danny Steinmania, mutta mikäs tää Tom DeSimone? Olikohan se Chatterboxin ohjaaja sitten, mikä on tehnyt se, missä Pillu alkaa puhuun elokuvan. On se jotain tehnyt, mutta nyt menee ohi vähän, että mitä se oli ohjannut. Mutta anyways, tässä on tämmönen kotivaimo sitten, joka asuu sitten sen miehen niin kuin porukoilla vielä. Se mies on ihan täys väsykkä ja se jotain lakikoulua käy tällä. Ja sitten niiden diili on se, että se joutuu passaan sitten paitsi tätä miestä, mutta sitten myös tämän miehen isää ja äitiä, niitä mummoa ja pappaa, kenen tykönä ne asuu. Ja siinä menee ihan vitu herma. Ja se kattelee näitä tämmöisiä pelishowta siis, että se toivoisi, että se voittaisi miljoona dollaria rahaa sieltä. Ja niinhän siinä käykin sitten eräänä päivänä, että sieltä tulee kuule miltsi. Sen jälkeen kun appivanhemmat on sitten kuollut, ne tukehtui johonkin. Mites mä oon kirjoittanut? Niin, eikö se joo. Se oli, se näkee unta, että se on siellä televisioshowssa. Ja sit siellä on niin semmoinen mestauspeli, missä ne appivanhemmat murhataan. Joo. Siis tässä oli mun mielestä missed opportunity. Tässä olisi ihan mahtava olla semmoinen, että Freddy Krueger olisi ollut tämä game show host. Niin kuin, eikö ne ole käynyt mielessä? Ja se olisi itse asiassa helvetin hyvä mun mielestä idea johonkin noista niin kuin ihan leffoihinkin se semmoinen idea, missä Freddy Kruegerin, tai yksi painajan olisi ollut sillä, että Freddy Krueger olisi ollut joku tämmöinen game show host jossain, mutta tämä on nyt ehkä varmaan lähin, mitä me ikinä päästään semmosessa. Näin. Mutta kyllä se voi sitten voittaa miljoona dollaria ja sitten tämä jakso menee vähän oudolle urille sitten, että elämä jatkuu ilman appivanhempia, mutta sillä on miljoona dollaria ja sitten ne palkkaa sen semmoinen niin kuin kotiapulainen tällainen, vähän vanhempi muija sitten, joka tuijottaa sitä näin. Ja se muija saa sitten sellainen ihme fläsäri, että kuka tää niin kuin on ja näin, että mä en voi pitää tätä. Sitten se sanookin yllättäen se vanhempi nainen, että hei kuule, mä oon sinä, mutta 30 vuoden päästä. Se on tullut ajassa taaksepäin. Ja se sanoo, että tämä miljoona dollaria, minkä sä voitit tässä painajaisten game showssa sitten, niin se tulee tuhoon sun elämässä. Ja mielenkiintoinen idea, mutta tää on niinku siis ihan selvästi mun mielestä tämmöistä vähän niinku Twilight Zone juttu, että ei tää mun mielestä niinku Freddy Kruegerin painajaisia, tai tämmöisiä niinku, tää ei ole kauhean niinku Freddy-mäinen juttu, tiedätkö. Ja siis tää sama asia, niinku mä voisin allekirjoittaa monestakin näistä, tiedätkö, jaksosta sitten, mutta joo, ihan hyvä niinku ajatuksia herättävä jakso, varmaan ihan vahingossa kyllä. Ei vittu, siinä olisi kyllä paha, että jos pitäisi valita, että katsonko mä Nightmare on Elm Street Part 6 tai 7 tai jonkun näistä Fredin painaajista uudestaan. Kyllä mä varmaan jonkun näistä Fredin painaajista valittisin. Vaikka tää jakso, tää oli ihan hyvä kyllä. Tää on ihan vitusti parempi kuin satana, varsinkin se 6 kyllä. Sitten mennään seuraavaan kasettiin ja sehän on tämmönen kuin Fredin äitien päivä sitten. Mother's Day Freddy, joo. Ensimmäinen jakso, eli 7. jakso on tässä nimeltä Mother's Day ja sen on ohjannut semmonen äijä kuin Michael Lange, ei sano mulle mitään, mutta sitten tässä oli hehkeä pääosan esittäjä Jill Whitlow, jonka saatatte muistaa tuosta Night of the Creepsistä, niin sehän oli tässä oikein söpö tytsky tässä sitten. Ja oliko se nyt niin, että Night of the Creeps, niin se on tullut 86 vuonna sitten Night of the Creeps, eli se on tästä pari vuotta eteenpäin sitten. Näin. Tässä semmoinen poika muuttaa Springwoodiin, varmaan siihen samaan taloon, missä niin se sanoo, että joku näistä Fredin uhreista oli tapettu. Ja eiköhän siellä sitten painaa heti alkuun, se on semmoinen mulkku isäpuoli ja ne lähtee johonkin reissulle tällä ja pidät sitten talosta hyvää huolta, sanoo se isäpuoli. No heti sen jälkeen, kun ne lähtee pois, niin tämä Jill Whitlow on siellä vastapäisessä talossa. Tulee moi, että mä tulin tutustumaan tällä ja hei.
No se kutsuu sen sisään ja sitten se sanoo, että hei, voinko kutsua kavereita kylään, että pidetään bileet. Se sanoo, no mä en oikein tiedä. No kyllä se sitten antaa periksi ja sinne tulee hirveät bileet ja talo menee ihan paskaksi tällä. Ja tämä paine päättyy siihen, että tämä tipahtaa ikkunasta alas tämä jätkä. Ja sitten tämä tarina alkaa seuraamaan tätä Jill Whitlowta. Tämä ei oikeastaan edes seuraa sitä, vaan me keskitytään sen äitiin, joka on töissä tämmöisessä mikä tämä on tämmöinen radiopsykiatrina, niin kuin, että, ja se ei ole yhtään huomioinut tätä tytärtä, ja se tytär soittelee sinne, ja sitten sen soittelee semmoinen hullu sarjamurhaaja kanssa, että joo, että sä pistit mut tappaan nämä tyypit, kun sä et kuunnellut mua tällä, ja jotenkin tämä oli vielä niin kuin normaali ja sekavampi jakso sitten. Ehkä se oli vähän senkin syytä, että mua ei oikein jaksanut edes enää kiinnostaa tästä enää, että mikä tämä typerä jakso taas on jo. Mutta joo, tää oli varmaan ehkä huono. No en mä tiedä. No siinä oli se Jill Whitlow, mutta kyllä mä sanon, että kyllä tää oli varmaan toistaiseksi paskin jakso tää Mother's Day. Tämä ei todellakaan edes tuntunut miltään kyllä Freddy Kruegerin jaksolta sitten. Sitten oli 8. jakso Sister's Keeper ja tän on jälleen kerran ohjannut tää Ken Wiederhorn ja tämä oli ehkä sitten paras jakso tässä koko sarjassa. Tämä oli ihan selkeästi niin kuin Freddy Krueger jakso ja itse asiassa mun mielestä tämä idea ei olisi ollut edes kauhean huono niin kuin kantaa niin kuin koko elokuvaa. Tässä on kaksoissiskot, aika hyvän näköisiä molemmat, ne on vähän Reese Witherspoonin näköisiä. Mä en olisi pitänyt ehkä katsoa, että mikä niiden nimet on, mutta joo, ne oli hyvän näköisiä ja toinen on semmoinen nynnerö ja toinen on semmoinen suosittu koulussa ja sitten toista, eli sitä nynneröä tämä Freddy piinaa unissaan ja se syy on siinä, että niiden isä oli ollut mukana lynkkaamassa Freddy Kruegeria sitten. Sitten nämä päättää tehdä semmoinen, että nämä siskokset, Lisa ja sitten mikä se toinen oli toi Netty, joku semmoinen. Ne tekee sitten switchauksen, että ne muuttaa niinku rooleja, että pukeutuu niinku kuten toisensa. Eli että se saisi tämä nörtti saisi sitten vähän niin kuin sosiaalisia tilanteita koulussa ja niinhän sitä vähän käy. Mutta tässä on huonona sivuvaikutuksena se, että myös Freddy Krueger sit ilmeisesti sekoittaa nämä kaksi tyttöä sitten toisiinsa ja se Freddy alkaa kummittelemaan myös tälle kaksossiskolle sitten ja sitten ne keksii, että ne yhdessä pystyy niin yhdistää voimansa ja taistelee Freddyä vastaan. Tässä oli aika hyvä tämmöinen tunnelma ja jopa ehkä jännittäviäkin kohtauksia. Tämä ei ollut mun mielestä läheskään niin tämmöinen överi ja jokimainen, mitä suurin osa näistä jaksoista on, vaan tämä olisi ehkä toiminut jopa niin kuin elokuvan muodossa sitten. Vähän olisi lisätty painajaisia, sen kavereita ja tällainen, tappoja ja tällainen. Ja tämä oli yksi näistä harvoista jaksoista, mikä ei niin kuin rönsyily niin kuin 2 jaksoon, vaan tämä oli ihan kokonaan tätä Solid-tarinan kerrontaa. Ja myös se, mikä tässä oli kivaa, mistä mä tykkäsin, oli tämä, että oli selvästi kerrottu se, että mikä on unta, mikä on totta tässä sarjan puitteissa sitten. Ettei tule semmoista fiilistä, että okei, ei mua kiinnosta enää, koska tämä on koko ajan tätä, että unta, joku herää. Ja sitten sekin on unta, ja sekin on unta, ja sekin on unta. Tässä ei ollut semmoista. Mä sanoisin, että tämä oli ehkä paras jakso, tämä Sister's Keepers, 8. jakso sitten jo. Sitten seuraava kasetti tässä on sitten semmoinen kuin Rokkaava Freddy, eli kasetti numero 5. Ja tästä puuttuu epäilyttävästi tämä lyhentämätön versioteksti sitten. Tutkitaanpas nyt sitten, mistä mahtaa olla kyse. Eli Rebel Without a Car on tämä jakso, nimi 9, ja sen on ohjannut semmoinen kuin John LaFia. Tämähän oli Child's Playn ohjaaja, tuottajana ohjannut osan näitä Child's Playtä. Satun muistamaan tämän asian, koska puhuttiin silloin Halloweenin aikaan näistä Child's Play-elokuvista kyllä. Tässä on taas tämä Beefy Boy-rafla ja sitten siinä on sellainen burgeripoika, joka tekee burgereita ja se unelmoita sellainen sikahieno auto sitten. Ja se on semmoinen nynnyjätkä. Tämä on ihan selkeästi vähän niin kuin Christine, se Christine tappaja-autojuttu, että se unelmoi autosta ja että se on kova jätkä ja näin. No, nämä painajat sitten pikkuhiljaa tulee totta ja se saa semmoinen kaaran sieltä korjaamolta, mikä joku oli eheyttänyt tällään, mutta sitten se onkin semmoinen painajaisten kaara ja se näkee painajaisista, mutta sitä teiden hurjapäästä sitten, joka
vainoo sitä siinä sitten. Ja Fredikin heittää pari kertaa taas piikkiä tässä. Kyllä se heittää tässä, mutta se oli semmoinen autoihin liittyvä spiikki. Se saattoi ehkä jopa olla siellä niin kuin, tiedätkö, kuvauspaikalla sitten jo. Tai sitten se oli tehty vaan niin ovelasti, että se nivoutui paremmin kuin tavallisesti tähän jaksoon sitten jo. Siellä oli joku ihan lame painaja, mihin se Alex kuoli sitten. Sitten tämä tarina jatkaa sitten tämän tyttöystävän matkassa, joka menee sitten opiskelija-asuntolaan. Ja te tiedätte näistä niinku, Bledke-kokeet, että sun pitää olla alokassia ja tehdä kaikkia tyhmiä juttuja. Nämä muut tytöt kiusaa sitä, että pistää sen niinku jotain siivoo hammasharjalla, jotain niinku, tiedätkö, hyllyjen välikköä ja tämmöistä. Ja niinku siis, vittu, ei tässä ole niinku kauhua yhtään mitään. Se niinku pelkää, että se ei pääse sinne ja reputtaa siellä koulussa. No yhtä muijaa sitten, vanhempaa muijaa lyötiin haarukalla päähän sitten kyllä, että ja lopussa sitten nämä sorority-tytöt sitten kuoli. Ja tässä mun mielestä näytti, että tämä oli vähän leikattu. Siinä oli semmoinen kohtaus, missä se yksi muija syö jotain voileipää siinä, jotain sämpylää tekee yöllä. Ja sitten se tulee, tämä hulluksi tullut muija tulee sieltä takaa. Sitten moi, saisinko tehdä leipää? Se lyö niinku haarukan sen käteen pystyyn tällä. Ja sitten se niinku, näyttää siltä, että se ottaa niinku veitsen niinku ikään kuin viiltääkseen kurkun auki, mutta se oli sillä lailla leikattu, se tarttu vaan ja otti veitsen tällä, se yhtäkkiä lämmäs vaan sen naamaan siihen, niin kuin, siihen lautaselle. Olisiko tässä sittenkin Showtimein sakset vähän saksassut tuosta, mutta en mä nyt odota, että tässä mitään älyttömän raakaa on tapahtunut. Vaikka tässä on verisiä kohtauksia, niin ei tämä mitenkään mässäile älyttömästi, eikä voi sanoa, että taas mikään niinku tiedätkö, vertautuisi mitenkään niin kuin tämän päivän johonkin kauhusarjoihin, kyllä ei todellakaan. Mä oon kirjoittanut tähän, että tää oli varmaan paskin jakso. Kyllä, siis tää vähän niin kuin johtaa harhaa, että tää on tämmönen autojakso, mutta ei se olekaan. Tää on vaan tämmönen tylsä niin kuin tämmönen tyttöjen asuntolajakso sitten. Niin ei kyllä jatkoon kyllä tässä. 10. jakso sitten samalla kasetilla, The Pride War Red. Niin tämähän on ohjannut semmoinen äijä kuin George Katchender, ei ole yhtään tuttu, mutta huomasin, että se on ollut käsikirjoittamassa näitä jaksoja kyllä. Ja tässä on semmoinen pariskunta, joka on menossa naimisiin siinä ja sitten se on ihan douchebag se äijä ja se menee polttareihin ja sitten siellä on Freddy räppäämässä, se on DJ:nä siinä, ihan hauska idea, tätä olisi voinut jatkaa siinä. Ja siellä kaikkea kummallista tapahtuu siellä baarissa, onko nämä painajaisia, onko taas herätään tällä ja sitten se on semmoinen strippari helvetistä, joka tulee uhkailemaan silleen, että niin kun, älä tee mitään tai muuten käy huonosti. Ja sitten se strippari tulee myös seuraavana päivänä myös tänne häihin. Mä jotenkin odotin, että täällä olisi ollut vähän semmoinen, tiedätkö, tämä sijoittuisi kokonaan tänne polttareihin, kun siinä pedattiin mun mielestä hyvin. Ei se olisi tarvinnut liikkua enää eteenpäin siitä, mutta joo, kyllä se menee sitten eteenpäin ja sitten ne on ollut viikon avioliitossa ja se mies valittaa, että vittu kun ei seksiä saanut viikkoa ja tällä. Ja sitten se menee baariin ryyppään ja niin, oliko se niin, että se mies niin kuin katosi vaan tästä ja sitten tämä Morsian on sitten yhtäkkiä tämän niin kuin tämä päähahmo. Tämä oli taas vähän tosi tyhmästi tehty ja sitten varsinkin tämä Morsian, niin kuin se näkee vaan unta siitä, että sen äijä, sen isä ei anna tehdä sen itse mitään uuden miehensä kanssa, vaan se pakottaa sen lounalle ja tällä. Tämä oli niin kuin tosi tylsiä painajaisia kyllä, että siinä oli se, että se meinaa mennä, vai oliko se vähän, se niinku bongaa niinku varattuja miehiä niin, että se voi antaa niille opetuksen tällä sieltä baarista. Ja paskajakso, ihan paskajakso, kyllä, mennään äkkiä eteenpäin sitten. Hyytävät unet sitten, Fredin painajasta osa 6 on tässä ja Do Dreams Bleed on tämän jakson englanninkielinen nimi ja se oli 11 jakso ja tän on ohjannut peräti semmonen äijä kuin Dwight H. Little, eli sehän on ohjannut muun muassa Halloween 4 ja Market for Deathin Steven Seagalille kyllä, että laadukas ohje on kyllä kyseessä sitten ja siinä oli tämmönen äijä, joka on futispelaaja ja sillä on traumaja siitä, kun se oli löytänyt jonkun murhatun tyypin, joka on tappanut semmoinen Chopper-niminen sarja murhaaja sitten. Ja Freddy sitten tulee heittämään spiikin sen välillä, että hän ei pidä kilpailijoista. Ja sitten se niinku joutuu puimaan näitä sen opettajansa kanssa tällä. Ja pikkuhiljaa se alkaa näkemään painajaisia siitä, että se onkin itse se Chopperi sitten tämä
futispelaaja ja sitten se joutuu lopulta mielisairaalaan tästä aiheesta ja sitten sen futispelaajan tyttöystävä sitten tulee tämän sarjan tai jakson pääosin näin ja sitten tämä John, eli futispelaaja, pakenee mielisairaalasta ja se annetaan ymmärtää, että se olisi tulossa tappaan sitä tyttöystävänsä, mutta ei olekaan niin, se tulee puolustamaan sitä, koska tämä opettaja onkin sitten ilmeisesti tämä Chopperi kyllä, joo. Tässä oli ehkä enemmän tämmöistä, tämä oli vähän vakavampi jakso, kauhutunnelmaa oli, mutta vähän taas niin kuin, ehkä sekava taas, mutta tämä oli ihan kiva, että tämä oli silti niin kuin tämmöinen kiinteä kokonaisuus kyllä, että selvästi nivoutui tämä Chopper-homma niin kuin yhteen tässä. Ja Freddy oli hänen tuskin ehkä mukana tässä, että niin kuin muutaman speakin veti. Näin, että taas niin kuin tämmöinen jakso, että se ei välttämättä ehkä niin kuin tarvitsisi edes olla Freddyn painajasta kyllä. Sitten oli ehkä mielenkiintoisin jakso kyllä niin kuin tässä, että 12 jaksoa The End of the World, ja sen on yhdessä semmoinen kuin Jonathan Beutel, joka taisi olla myös yksi käsikirjoittajista näistä. Ja tässä näytteli, uskokaa täälläkään, kuka tässä näytteli? George Lazenby, eli itse James Bond. Hänen majesteettinsa salaisesta palvelusta oli tässä semmoinen, ja se oli semmoinen kuin doctor, mikä se nyt olikaan, niin semmoinen, joka hoitaa sitten, se on lääkäri, joka hoitaa tämmöistä Amyä, jolla on sitten tämmöisiä traumoja siitä, että se vähän niin kuin aiheutti soteen onnettomuuden lapsena, että se äiti kuoli siinä, auto ajoi sen yli siinä sitten ilman käsijarruja ja tällä ja näin. Mutta sitten se alkaa näkee semmoisia painajaisia, että se muuttuukin se painajainen, että sen lisäksi, että äiti kuolee, myös sen sisko jää jalat sen auton alle, jolloin se rampautuu. Ja sitten kun se herää, niin sitten se sisko on oikeasti rampa. Eli se periaatteessa niin kuin menneisyys, sen unet muuttaa menneisyyttä. Okei, mun mielestä ihan mielenkiintoinen idea kyllä tällä. Ja tässä itse asiassa on ihan hyvää draamaa tässä jaksossa. Tämä ei ole Freddyn painajaiset, mutta tämä olisi niin kuin Twilight Zonein jakso taas niin kuin oikein hyvä kyllä. Sitten tämä menee ihan uusille kierroksille, nimittäin Freddy Krueger sanoo, että tänään Springwood, mutta huomenna koko maailma. Ja niinhän siinä käy, että tämä nainen, tämä Amy, niin alkaa näkee unta siitä, että joku äijä näkee painajaiset, se on ydinohjustukikohdassa töistä. Mä olin sitten, what the hell? Se on töissä ydinohjustukikohdassa ja se näkee taas painajaisia siitä, että se laukaisee ohjukset Moskovaan ja koko maapallo tuhoutuu tällä. Ja sitten niin kuin joku salainen palvelu alkaa kiinnostua, koska se näki sen laukaisukoodin siellä unessa tällä. Nämä äijät alkaa kiinnostua sen unista ja että ne pääsee jäljittämään, että kuka tämä on tämä mies, joka hautoo maailman tuhoamista tällä. Joo, hei, tämä oli oikein kiinnostava jakso kyllä, mutta ei tämä niin kuin, mun mielestä niin kuin Freddyn painajasta jakso ehkä ole, mutta niin kuin, tavallaan niin kuin hauska konsepti se, että mä olisin toivonut, että tässä olisi niin kuin näytetty sitä, että mitä unia se äijä näkee siinä. Että oliko Freddy jotenkin, tiedätkö, manannut sen äijänkin sitten, että onko se joku kilpaileva Freddy Krueger sitten. Tässä olisi niin semmoisia niin lore-asioita, mitä voisi enemmänkin tutkia, mutta silti mä pitäydyin siinä mielipiteessä, että ei tämä nyt kyllä niin kuin kamalasti Freddy Kruegeria muistuttanut sitten, mutta kyllä tämä oli mielenkiintoinen. Ehkä tämä, siis sen kaksoissiskojakson ohella, tämä saattaisi myös mennä siihen ihan top, tai meneekin top-kastiin, mutta saattaisi ehkä jopa olla vielä parempi. Sitten toiseksi viimeinen kasetti, eli osa 7, Tappajan vaisto-niminen kasetti, ja se on tässä seuraavaksi. Jakso 14 sitten nimeltään Black Tickets, jonka on ohjannut taas tämä Georgi Katzenter ja Jumalan kautta. Tiedätte sitten kuka tässä näyttelee, siis maan kautta torille. Eli siis Brad Pitt. Brad Pitt ihan ensimmäisissä rooleissaan. Olisikohan se just ollut, tai ainakin samana vuonna tuli se Cutting Class-niminen se slasheri-elokuva. Mutta tämä on siis ennen kuin se oli Thelma ja Louisissa ja ihan aloitteleva näyttelijän koltiainen tässä. Okei, no. Se näyttelee sellaista äijää kuin Rick ja sillä on Miranda-niminen tyttöystävä. Ne karkaa kotoota Springwoodista ja tavoitteena on mennä sitten Los Angelesiin sitten perustaa uusi elämä ilman holhoavia vanhempia siinä. Ja sitten ne matkalla sitten se
Rick jää vähän niin kuin auton alle siinä vahingossa tietysti. Ja sitten se uneksi, että semmoinen mummu ja pappa ryöstää ne siinä, että mitäs karkasitte kotona. Ja sitten semmoinen mekaanikko, jota muuten näytteli Bill Moseley, eli siis tuosta Texas Chainsaw Massacreista, niin näytteli sitten mekaanikkoa, joka vie sitten tämmöiseen NS-kauhujen hotelliin, missä on piraaja-allas, uima-altaana ja kaikkea siinä muuta nyt tapahtukaan siinä. Joku semmoinen ihmeinen juttu, semmoinen joku enkeliveistos ampuu sitä nuolella jalkaan Brad Pittiä. Okei, oi vittu. Tää oli just tätä niinku Jokey Freddy-hommaa näin. No, mutta ne sitten tulee toisiin aatoksiin ja palaakin takaisin Springwoodiin. Mä vähän ihmettelin, että oho, Brad Pitt vielä elää, että se ei kuollutkaan siihen, kun piraajat söi sen kädet. Näin. Mutta sitten se onkin sen muija paksuna ja sitten mulla meni mielenkiinto tähän jaksoon, että kun sitten nämä painajaiset alkaa keskittyä tämän naisen painajaisiin niin kuin siitä, kun se on paksuna ja minkälainen se, ei edes mitenkään niin kuin tämmöisen body horrorin, vaan siihen, että minkälainen se tulevaisuus nyt sitten on, kun heillä on lapsi, että se ei pysty tekemään mitään. Tämä on just tämmöinen, niin kuin, ei tämä ole mitään painajaisia. Niin kuin, siis, no on ne painajaiset, mutta anteeksi, ne ei välity kauhean hyvin katsojille. Sitten kun joka yrittää, niin kuin, tai haluaisi nähdä niin kuin Freddy Kruegerin, niin sitten tulee tämmöinen niin kuin, vauva-ajan painajainen. Niin, joo. Ei mitään. No, Brad Pitt lauloi tämmöisen kehtolaulun vielä musikaalinumerossa. Se on varmaan semmoinen, mitä Brad Pitt miettii, niin kuin, että joo, tää oli kyllä urani niin kuin huippuhetkiä kyllä joo. Siis se loppu oli tosi tyhmä. No mä sanon se, ei siellä kukaan varmaan näitä ole katsoa, mutta tää nainen, tää Miranda, niin se pomppii sängyssä, kun se kuulee, että ei se olekaan raskaana ja sitten se tipahtaa sängyltä niin, että niskat menee nurin. Itse asiassa se oli niin tyhmä loppu, että se vähän pisti mut naurattaa, eikä tää nyt ollutkaan niin paska. Oli tässä Brad Pitt ja Bill Moseley, niin kyllä tää nyt menee sitten plussan puolelle joo. Sitten ilmojen halki käy tappajan tie. niin. Tässä 15 jaksossa sen ohjaaja semmoinen kuin Michael Klein, tuntematon ihminen mulle. Tässä on poika, joka on menossa jälki-istuntoon, mutta se karkaakin sitten. Ja sitten se joutuu sitten poliisibussin jahtaamaksi. Ja tästä tulee vähän tämmöinen dystooppinen. Se pakenee sellaisiin raunioihin sitten, missä on muitakin koulukarkulaisia, jälki-istuntokarkulaisia. Ja ne on kaapannut tämän koulun rehtorin ja sitten ne antaa se tehtäväksi, että sun pitää telottaa toi. No se ei telota ja ne auttaa sen rehtorin pakoon. Ja sitten se niin kuin kaapataankin se jätkä sinne koulubussiin ja viedään takaisin kouluun. Ja sitten siellä se tajuaa, että ei saakeli. Siellä on niin kaikki sen koulukaverit on aivopestyjä. Ja niistä jotka ei tottele, niin niistä tehdäänkin lihamyllyssä jauhelihaa kyllä jo. Ja sitten niitä on korvattu robotilla sitten nämä. Joo. Ja se herää painajaisesta ja sitten yllättäenkin sitten tämä tarinajakso täällä jatkuu toisella oppilaalla nimeltä Taylor, joka on semmoinen killi, joka haaveilee muusikkourasta sitten ja se näkee painajaisen tästä matematiikan kokeesta, että se reputtaa sen ja sitten se ei pysty elämällään tekemään enää yhtään mitään näin. Sitten se herää sieltä painajaisestaan keskellä, kun koe loppuukin sitten se päästökoe ja sitten se huomaa, että se ei ole tehnyt yhtään sitä koetta. Ja sitten se loppuu siihen, kun levyyhtiön edustaja tulee, että hei sä pääsikin tänne meidän tekemään levytystä tällä. Että en mä tiedä, oliko tämä nyt sitten edes huono loppu. Että se reputti kokeessa, mutta pääsi sitten levyttää levyään. En mä tajunnut. Joo, mutta siis se alkupuoli oli hyvä, mutta sitten tämä loppupuoli oli kyllä ihan perseestä. Että se oli semmoinen jakso. Sitten vielä tässä viimeisellä kasetilla oli 16 jakso. Onneksi mun ei tarvitse käydä näitä kaikkia. Tässä olisi vielä 6 jaksoa season 1 jäljellä. Mutta nyt mä, niin kuin sanoin, keskityn vaan näihin Showtimein kasetteihin sitten. Jep, 16 jaksoa Cabin Fever ja tämän oli ohjannut itse Robert Englund, eli Freddy Krueger, joo. Tässä on tämmönen mies, joka on sitten lentokoneessa ja se näkee hirveitä painajia ja sitten lentokone crashaa ja tällä ja Freddy Krueger on siellä lentokoneen siiveillä ja nakuttelee sitä paskaksi. Täällä rotat syö jotain johtoja siellä tällä ja sitten se käy ilmi, että sen isä on lentoyhtiön se perustaja ja se on kuollut ja nyt hän tulee perimään sitten tämän lentokoneyhtiön ja
Sitten se näkee painajasta myös terroristeista, jotka on siellä lentokoneessa. Ne teurastaa koko lentokoneessa. Myös mummu ammutaan konepistoilla, mikä oli, which was nice. Ja sitten käy ilmi, että se lentoyhtiö on niin kuin säästänyt turvatoimenpiteistä, joten kaikki tulevat kuolemaan. Kaikki niin kuin lentoonnettomuuksien edellisiä uhria tulee kummittelemaan. Ja lopulta tämä mies sitten kuolee tämmöisien unilääkkeiden yliannostukseen sitten. Että tämmöinen oli se ensimmäinen puolisko tässä. Ja sitten seuraavaksi tämä lentoemo, joka oli sitten tämän jonkin sortin rakastaja sitten tämän lentoyhtiön miehen, niin se sitten on ihan paskana siitä, kun se miesystävä kuoli ja sitten se menee ryyppään baariin ja siellä se sitten tapaa sammotteen miehen, joka itse asiassa oli tällä samalla lennolla, mikä pelotteli sitä lentoyhtiön omistajaa. Mutta se on nyt sitten toinen rooli sillä täällä baarissa ja se niin kuin sanoi, joo okei, mennään meille ja kutsuu sen yöksi sinne sitten ja pikkuhiljaa alkaakin käymään sitten. Tämä mies on tämmöinen lentoemäntien metsästäjä, että siinä on jostain se pokaa lentoemäntiä ja sitten se on tappanut niitä sitten. Se on sarjamurhaaja tällä. Ja sitten käy ilmi, että se on vähän niin kuin Texas Chainsaw Massacre-porukka. Eli siellä on semmoisia juntteja, jotka on mukana tässä lentoemäntien metsästyshommassa. Jo. Ihan hauska idea kyllä jo. Että joo, se ei ollut unta. Tämä oli tämmöinen Texas Chainsaw Massacre-pastissi. Ja siinä olikin tämä sarja sitten, mitä Suomessa on julkaistu sillä tosi epätasainen sarja. Ne oli ne hyvät jaksot, se ydinsotajakso, monesko se nyt olikaan, ja sitten se 8. jakso, missä on ne kaksoistyttäret, mutta niiden ulkopuolella niin en mä kyllä oikein mistään jaksosta saanut mitään kauheasti irti. No se oli ihan kiva nähdä tosiaan Brad Pitt niin kuin nuoruuden roolissaan tällä, ja se huomaa, että se on, niin kuin, on ihan hyvä näyttelijä silloinkin ollut ja näin. Ja se täytyy sanoa tosiaan plussaa, että nämä siis tämmöinen niin ihan aika mielenkiintoisia ideoita näissä monessa ja tämmöisiä kipeitä ideoita. Mä en tiedä mikä televisioyhtiö tämän on tehnyt, mutta tämä ei varmaan kyllä missään primetimeissa on niin kuin näytetty kyllä tätä. Mutta tämän heikkoudet mun mielestä tämän Fredin painajan on tämän sarjan heikkoudet on ehdottomasti, että nämä on niin kuin tosi pienellä budjetilla tehty. Tavallaan se on varmaan antanut lisää niin kuin, kokeiluvaraa siinä ja huomaa, että tässä on paljon tämmöistä eksperimentaalista matskua mukana, mutta niin kuin sanottu, niin mun mielestä tämä Freddy Krueger niin kuin kauhuhostina idea, mikä on mun mielestä mielenkiintoinen ja toimisi hyvin. Harmi vaan, että tämä sarja ei ehkä ole elä siihen potentiaaliin. Eli no 2 seasonia, mä en tiedä sitten, onko siellä parempia jaksoja sitten niissä seuraavissa jaksoissa. Nimittäin onhan katsonut tästä vaan niin kuin, 3/3 näistä jaksoista sitten, että niitä olisi vielä semmoinen 44 yhteensä ja 28 jaksoa vielä sitten olisi jäljellä, sitten, mitä mun pitäisi katsoa, mutta en mä nyt ihan näillä eväillä ala niitä kyllä katsoa, joten nyt mä tarvisin sun apua. Oletko sinä katsonut Fredin painajasta kaikki tämän koko seasonin ja suosittelisitko sinä, että kannattaa katsoa nämä loppuun sitten jo? Mutta se oli nyt siinä sitten painajaista ennen joulua sitten ja kiitän, että katsoit ja nyt sitten ollaan Freddy Krueger taputeltu vähäksi aikaa sitten ja se on ihan helvetin virkistävää kyllä. Ho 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 vaan ja palataan seuraavissa videoissa sitten asiaan. Hahaha. Welcome to the prime time, bitches. Ching.